Moi vaan hei kaikki! Ja mä pyysin teitä laittamaan runkoliin liittyviä kysymyksiä Instagramissa mulle. Ja tänään vastaan niihin, joiden ei ole vaan mennä videoon. Eli mut kysyttiin, että miksi mä halusin just rumpalin, niin mä halusin siis poikakanin ja rumpali on poika. Ja sitten kun mä sain kuulla siltä omissaan, että se on poika, niin mä halusin just rumpalin, koska se oli niistä kaikista söpöin. Sillain. Onks rumpali mitään erikoisia tapoja? Ja se on niin söpskä, kiitos. Ja no, mä en tiedä, onko se nyt hirveän erikoinen, mutta se aina hyppää mun sängylle. Ja sit se niinku, mä en tiedä, onko se erikoinen, mutta se tekee sitä ja sit se menee mun sängylle, joka on seinän väliin, mikä on tuolla. Ja sit se niinku yöllä aina, niin hampaalla vetää tähänkin tätä ovea ihan sikakova. Sit tulee ihan sikakova ääni. Niin. Miksi mä halusin just kanin? Koska mä oon halunnut tosi kauan kania ja tosi kauan lemmikkiäkin. Ja kanit on tosi söpöjä ja niin kun mä en haluaisi mitään niin kun hamsteria tai marsua, niin koska niitten kai voi oikein tehdä mitään silleen. Ja kanin kakku voi tehdä kaikkea ja kanit on tosi ihania eläimiä muutenkin, niin sen takia mä halusin kanin. Minkä rotinen rumpali on? Niin rumpali on luppakorva. Monta vuotta tai kuukautta sun kanin on? Rumpali täytti just pari päivää sitten 3 kuukautta, eli se ei oo vielä vuotta eikä mitään, se on tosi pieni vielä. Ja siis se nyt on tuolla sen kokossa tuolla, että mä voin yrittää kohta suostaa sen sieltä pois, koska se äsken nukkuu, niin sitä varmaan vähän väsyttää. Se suostuu siellä. Paljon kani maksaa suurin piirtein, jos siellä lasketaan kaikki ruuat ja varusteet ja kaikki mukaan, niin no, jos niinku sillä on ostovaiheessa, niin rumpali maksui itse 50 ja sitten häkkiä plus nämä kaikki, niin oli yli 100. Mut sit niinku jatkossa totta kai kun pitää sitä niinku pellettejä ja heinää aika usein tälleen, niin en mä tos oikein sanoa, mut kun esim. Rumpalin ruoka maksaa niinku suurin piirtein 10 € ja sit se heinä otetaan samaan hintasta, niin niinku siinä saattaa mennä kuukaudessa niinku parikymppi ehkä, koska kuitenkaan sitä ruokaa tarvii hirveä usein ostaa. Kuinka usein vietät rumpalin kanssa aikaa joka päivä? Kanithan siis on niinku tarvii koko ajan seuraa ja tälleen, niin yritän olla rumpalin kanssa aina kun mä pystyn. Miten saa kanin WC:n siistiksi? No siivoamalla. Eli mä ainakin teen silleen, että mä otan niin kuin muovipussin ja sitten mä kaadan sinne sen koko niin kuin vessan. Tai silleen niin kuin, että mä tiedän mitä tarkoitan. Silleen ja sitten mä niin kuin, jos vielä siinä rumpalin vessassa on niin kuin, siinä saattaa jäädä sitä pelletti silleen, kun sinne pissaa, niin sitten se pelletti silleen muuttuu. Ja sitten se saattaa jäädä sinne niin kuin reunalle. Niin sitten mä vien käyn yleensä pesessä niin kuin suihkuhuoneessa. Ja sitten mä laitan sen uudet pelletit ja silleen. Mä en ymmärrä tätä koko kysymystä, mutta ainakin tässä kysytään, että onko rumpaleja vaikea niin kuin käsitellä tai silleen niin kuin esimerkiksi niin. Rumpaleja ei ole silleen, se ei aina suostu tulla syliin, koska kanithan ei muutenkaan tykkää olla sylissä. Niin se ei aina suostu tulla syliin, mutta sitten kun sen ottaa syliin, niin siinä, se on siinä tosi rauhallisesti. Ja jos se niinku esim. Raapasee, niin se ei tarkoita sitä pahalla, että silloin se haluaa pois, kun se niinku silleen rimpuilee. Miksi päätit just ottaa kanin ja mikä siinä on 3 hyvää ja 3 huonoa puolta? No mä sanoin jo, että miksi mä halusin kanin, mutta 3 hyvää puolta on se, että niin kun mulla on ne, että mulla on jostain vastuu. Sen kanssa tosiaan viettää aikaa ja niin kun, no se on vaan niin kuin mun paras kaveri. Sitten huono puoli on se, että sit kun se kuolee, niin totta kai se niin kuin tulee tosi paha mieli. Ja sitten mä en oikein keksi. Mä en keksi huonoa puolia, koska ei tossa mitään huonoa puolia. Joudutko peruamaan mitään menoja kanin tai kanin hoidon takia? No enpä oikeastaan, koska jos mä vaikka haluan mennä kavereiden kanssa, niin sitten mä voin saada mun äitille. Että jos se voi olla hetken rumpalin kanssa, kun mä tuun niin kuin kotiin, niin sitten mä rumpalin kai tälle, että en mä silleen oikein joudu peru mitään. Pystykorvanen vs. luppa. Mä tykkään nämä luppakorvista.
Mä en tullut mukana kanssa näyttelyihin tai estekisoihin. Sitten kun rumpali on estekanin ikäinen, eli se on noin 5 kuukautta mun mielestä, niin sitten ehdottomasti vien sen estekisoihin ja ajattelin myös viedä näyttelyihin sitten jossain vaiheessa. Mitä herkkuja kannattaa ostaa kanille? No siis rumpali tykkää ainakin kuivatuista omenoista. Mä voin itse asiassa näyttää rumpalin herkku. Eli mulla on ainakin rumpalille tällainen, niin mä en nyt muista mitä tässä on, enkä mä sä etsi puhelimesta mitä tässä on. Joo, niin mulla on rumpali tämmönen. Sitten mulla on tällaisia herkkukeksejä. Tässä on niinku riisikakku, porkkanaa, persiliä, minttu, viljoa ja tärkkelystä, sitten ruohonsiemeniä ja kaikkea tällaista. Ja rumpali on sen tästä yhden, täällä on jäljellä 3. Tästä tykkäs silleen sen paljon, että se syösi tosi nopeasti sitten. Eikä se ei oikein halunnut syödä sitä, mutta sitten se syöi sen. Sitten mulla on tällainen boksi, missä on niinku tällaisia niinku pieniä herkkuita tälleen. Niin mulla on niinku se tällaisia niinku porkkanan paloja. Tällaisia. Sitten on kuivattuja lehtiä. Sitten just näitä niinku kuivattuja porkkanoja ja kuivattuja omenoja. Ja kaikki tällaista. Niin rumpali tykkää niistä kuivattuista omenoista tosi paljon. Nyt sua oikein suosittua tuolla. Noit voi ostaa ja sitten no eläinkaupassa on vähän kaikenlaisia, niin sieltä vaan kattoo sitten toi mistä sun pupu tykkää ja sun pupu. Haluaisitko toisen kanin? No silleen se olisi hyvä, koska kanithan on niinku ne tarvii seuraa ja se olisi paras jos sillä olisi niinku oman niinku jos on lajia se seura, niin sit se olisi niinku mukava pysyä kanille. Niin kyllä mä varmaan jossain vaiheessa, mutta mä oon ihan vielä. Tällain, niin kyllä varmaan jossain vaiheessa. Haiseeko se kanisiun huoneessa? No mä en ainakaan itse haista mitään, kun mä oon tottunut. Mut mä oon niinku kysellyt, esimerkiksi mulla tuli joku niinku tuttu kylään, että haiseeko tää sun mielestä? Niin mä oon sanonut, että ei. Ei haise. Ja jos niinku kanin ton häkin siivoo hyvin ja vessaa kaikki, niin ei oikeastaan se mikään. Keksitkö nimen rumpali? Itse jo keksin, koska on paljon muu, niin sit moi! Niin sitten mä sain päättää sen nimen. Joten sen takan. Milloin mä sain rumpalin? Mä sain rumpalin 30. syyskuuta mun mielestä. Tai 30. eka. Mun mielestä 30. syyskuuta. Mut kuitenkin kuukausi sitten. Minkä rotunen se on ja pääseekö se kesäisin ulos PS? Oot tosi kaunis, kiitos. Ja rompani on siis luppis. Ja pääsee, mä oon vienyt sitä nytkin ulos, mut kesällä mä varmaan vien sitä paljon enemmän, koska on lämpimämpi. Ja nyt ei enää, niinku, mä en sit tiedä talvella. Kyllä mä varmaan sen välillä vien tälleen, mut mä en halua, että se vilustuu. Miksi haluat ostaa just konin, miksei vaikka marsu? No mä just tykkään silleen, kun lemmikin kaupoista tähän kaikkeen. Ja marsuille ei voi oikein tehdä mun mielestä mitään silleen niinku. Joten mä olisin kanin ja sitten kanit on mun mielestä tosi söpöjä. Ja ne on seurallisia tälleen. Missä ette rumpalin olet kaunis ja rumpali on tosi söpöjä. Kiitos. Ja lähdettiin rumpali tuolta eläinkaupasta. Mä tiedän, että ei ole tos osta eläinkaupasta lemmikkejä, mutta se on itse kasvattanut ne itselleen. Niin joo, mä lähdettiin se kerran akvaariosta. Missä sen kaikki ruuat, heinät ja lelut on? No siis sen heinät on mun sängyn alla, sen lelut on niinku täällä häkissä tai sitten tuolla kaapissa. Siis mun on pakko näyttää, että tää on oikeastaan varmaan favorite lelu kaikista, mitä sillä on, koska siis se on vähän leikkinyt tällä. Tää, niin se on oikeastaan leikkinyt tällä ja sitten tällä tässä on lähtenyt sikan monta tällaista juttua. Niin tää on oikeastaan varmaan sen ihan niinku favorite lelu kaikista, mitä sillä on. Sitten siellä on semmoinen pellettipallo, tai se on herkkupallo, mihin laitetaan niinku ruokaa sinne sisälle. Ja sitten se pyörii ja sitten se niinku ottaa sitä ruokaa sieltä, kun se tulee niinku se ulos. Ja sitten siellä on vielä semmoinen helistin ja myös sille on muuta. Mutta sitten siellä on tämmöinen heinäpallo. On semmoinen aktivointilaite, että niinku, et se niinku nousee aina niinku tyynin takajalle täällä. Jotenkin ottaa tätä heinää, niin tämä aktivoi sitä, koska kannattaa tarvitse aktivointia.
Niin tää on sitten tosi hyvä ja se tykkää tästä, että on melkein aina tyhjä. Ja sitten sen muut ruuat ja pelletit ja kaikki muut on tuolla kaapissa ja on kaikki muutkin sen tavalla. Sotkeeko se paljon sun huonetta? No, totta kai teillä on vähän niinku aina heinälattialla, just tälleen nyttenkin. Mut ei se silleen niinku, sit kun mä siivon mun huoneen ja tälleen, niin ei se silleen sotke. Tykkääkö ruoan paljon rapsutuksista? No siis joo, totta kai, koska aina kun mä rapsutan sitä, niin sit se menee silleen niinku, niinku jää siihen maahan sellaiseksi palloksi vaan makaamaan, niin joo, tykkää. Vieläkö kanin tavarat paljon tilaa? No mulla ei silleen, koska mulla ne kaikki on siis tuolla kaapissa. Niin ei silleen ja sitten tuo sängyn alla. Ja sit no, tässä on vaan nää ja tälleen, niin ei vie. Mikä on ruoanpainin lempiruoka? No ainakin sen pelletit ja sitten kukkakaali. Ja heinä. Varmaankin uskoisin. Ja sit se tykkää kaikista kaaleista ja tollasista. Onko rumpali niinku sun vai koko perheen rumpali on tossa? Kiitos. No se on niinku mun, koska mä hoidan sitä niinku ennen tai silleen ja sit se on mun huoneessa ja tällainen. Niin se on niinku mun, totta kai mun niinku muutkin perheenjäsenet hoitaa sitä ja sitten ne käy sitä kattoo täällä just, mut se on niinku mun. Monta tuntia rumpali saa olla vapaana? Se saa olla aina vapaa kun se haluaa, mut öisin mä en anna sen olla, koska se on esim. Syönyt mun julisteesta puolet ja sit se on pissannut mun sängillä just kaikkea tällaista. Niin mä en hirveästi anna sen olla öisin, paitsi kerran se oli ja silloin se oli aika kiltisti. Se ei tehnyt mitään tuhoja täällä. Niin aina silloin, kun mä oon niinku kotona, niin silloin se saa olla vapaana niin kauan kuin se haluaa. Kuin tärkeä asteikko 0-10 on totta kai 10 ja ylikin. Paljon maksoi toi kanin tai mikä onkaan, mut sepä. Se oli 50 suurin piirtein. Mitä ruokamerkkiä sun kani syö? PS I love you. Kiitos. Ja mä voin näyttää sen. Rumpali saa tällaista Genesisiä, tällaista niinku vielä pienotanien ruokaa. Se on tällaisessa, missä on tämmöis punainen viola. Tänään. Ja näitä saa ainakin kerran jo tapetista, jos jollain kiinnostaa. Ja siis ruoanpäin on aina se, että aina kun mä haen sille aamu- tai iltapalaa tuot kaapilta, aina kun mä avaan sen kaapin, niin se niinku tietää saansa ruokaa, niin sit se niinku tulee sieltä häkistä ulos ja sitten vaan niinku pyörii mun ympäri, kun se saa sen ruoan sanoa söpöön. Ollaanko me kokeiltu hyppiä ruoanpäin kanssa esteitä? Joo, mä oon tehnyt sieltä omat esteet, mutta ruoanpäin ei ole vielä hyppyikäinen, moi. Niin se ei vielä hyppyikäinen, niin mä voin niinku sinä kunnolla hyppyttää sitä. Mut joo, on se niinku vähän silleen hartelu. Mikä on hauskinta, mitä rumpali on tehnyt? No se on tosi hassu. Ja se tekee koko ajan hassua juttuja. Minkälaista ruokaa annat sille päivittäin? No siis tätä. Ja sitten välillä herkkuja ja sitten välillä tuoretta. Miksi pupun heinä pitää olla lähellä WC:tä? Sillä, että se voi niinku syödä ja niinku kakkaa samaan aikaan. Onko sulla tullut mitään ongelmia sen kanssa? Ei oo. Onko sillä ollut koti-ikävää sieltä, mistä se haettiin silloin? No en mä ainakaan huomannut, että se on sopeutunut hyvin tänne meihin, niin en oo huomannut mitään, että olisi ollut. Mut mä oon vastannut tosi moneen kysymykseen ja tää video on kestää tosi kauan jo. Joten kiitos kun katsoit videon ja jos sun tulee jotain kysyttävää rumpaliin liittyen, niin mihin mä oon vastannut tällä videolla, niin kysy sä tuolla kommenteissa, niin mä voin sitten vastata siellä. Ja joo, kiitos kun katsoit tämän videon ja minä ensi videossa. Heippa!